Siihen liittyen asiaan. Tekemäätä muotoilisi. Nuotio paikalla on hyvä. Ryhmittäydytään tuolla työtiloissa. Ja ruvetaan työskentelemään. Onkohan makkaratikkuja? Yleensähän niitä on jonkun verran jäänyt yli. Meillähän on se kierros. Kello 21. Päivä myöhässä. 9 kokoonnutaan tässä tilassa ja lähdetään tutustumaan sitten työn tuloksiin. Olkaa varovaisia. Onkohan tässä jotakin muuta? Onko täällä nyt semmosia, jotka on raksinut sitä lattiamajoitusta varten? No, Oskari etsii Ollin käsiä. Alla istui homma. Aika iso se levy. Sillä aikaa teillä on mille tehdä. Joo, nää oli hurjan näköisiä nää meidän muotokuvat. Tuo. Hopean väristä valkosta. Tuo ja siihen tai 50 metriä. Perkele! Lateksin maaleja, niin sieltä löytyy tummahkoa sinistä. Kaikki ei ole sinulla paikalla täällä kohti. Mulla on vaan se ongelma, että minä osaan tehdä semmoisia. Kes on tässä nyt heti valmiina? Nyt on hyvä käyttää pois. Kuviosaha.